se on tanssia vammaan tai vammattomuuteen katsomatta. Olit sitten minkä ikäinen tahansa, olit sitten nainen tai mies, oli sinulla joku liikuntarajoite, olit pyörätuolissa tai et. Niistä omista psyykkisistä ja fyysisistä lähtökohdista lähdetään liikkeelle. Esteetön tanssi on tanssia kaikille. Silloin perään kuulutetaan sellaista avointa mieltä, kuulostelua ja jonkinlaista heittäytymistä. Kyllä. Tietty mielentila, henkinen tila, fyysinen tila. Oi, toi kuulostaa ihanalta, että esteetön tanssi on mielentila. Niin. Ja sitten toisethan sanoo, että esteetön tanssi on elämäntapa. Tapa katsoa maailmaa. Kaikki ollaan täällä ihan samanarvoisia. Kyllä. Mun mielestä jotenkin toi on ollut niin hienoa, minkälaisia kommentteja on tullut sitten esteettömän tanssin harrastajilta tästä, että mikä on parasta. Ja liike on lääkettä. Ja se tuli eilenkin taas jotenkin, että voitaisiko tilata reseptille. Niin. Se on ihanaa itse ilmaisua, on eräs sanonut. Joo. Eli jos ihminen kokee, että tanssi tai liike on minun ilmaisukanavani, en halua selittää kaikkea sanoin, niin esteetön tanssi tarjoaa siihen sitten mahdollisuuden. Ja musta toi oli niin ihanasti sanottu, mitä tänään ryhmässä sanottiin, että esteetön tanssi on aikuisen hoitopaikka. Niin, kyllä tämän päivän yhteiskunnassa Suomessa niin aikuiset työssä käyvät ihmiset esimerkiksi on aika tiukoilla. Huolestuneena seuraan heidän työtahtiaan. Minusta parasta esteettömässä tanssissa on se, että tavallisessa arkipäivässä semmoinen itsensä kuulostelu jää taka-alalle, mutta esteettömässä tanssissa tuntuu, että palaa takaisin siihen omaan keskiöönsä, eikä ole pirstaleena tavallaan monen asian mukana. Joo. Mitä mä ajattelen sitten, että olisi parasta esteettömässä tanssissa, niin kyllä mun mielestä jotenkin se on hirveän yksinkertaista, mutta se toinen toisiltamme oppiminen. Että juuri sen erilaisuuden rikkaus, että me opitaan jatkuvasti toisilta. Ja monille ihmisille on kertonut, että esteetön tanssi voi todellakin olla jollekin ihmiselle kunnon kohotuksen väline. Jollekin se voi olla oman itsetuntemuksen lisäämisen väline. Jollekin se voi olla taiteellisen työskentelyn väline. Jollekin se voi olla vuorovaikutuksen ja osallisuuden tunteminen. Joo, ja tämä on tosi tärkeää, että osataan myös nähdä sellaisia erilaisia esteettömän tanssin lähestymistapoja. Että sitä voidaan katsoa aina eri merkityksen annosta käsin. Ja eräs harrastaja on sanonut, että minusta esteettömässä tanssissa on parasta, kun minä saan olla toisten ihmisten kanssa. Joo, se on kanssa. Ja että saan esteettömästä tanssista energiaa ja voimaa. Esteetön tanssi on juustokupu. Turvallinen juustokupu. Turvallinen juustokupu. Jossa jokainen on hyväksytty juuri sellaisena kuin on ja ketään ei jätetä ulkopuolelle. Mutta jos tuntuu siltä, että haluaa seurata liikkumista hieman sivusta, niin sekin on mahdollista. Ja tulee mukaan sitten, kun on valmis. Joku toisenlainen tanssi on yleensä hyvin rajattu. Siinä on tietyt askeleet, tietyt kuviot. Tässä ei ole. Ei ole rajoja ja kuitenkin ihminen, joka lähtee tämmöiseen mukaan ja tämä sopii kaikille, niin semmoinen avarakatseisuus, jos siis tämä on, niin se tulee tämän myötä. Poistaa sitä ihmisen kohtaamisen jännitystä. Ennakkoluuloja ja kaikkia tämmöistä. Tämä varmasti vaikuttaa, se tulee ihan arkielämässäkin. Joka päivä. Täällä tullaan lähelle ja kaikkea semmoista, mitä ei tuolla ulkopuolella sillä tavalla tapahdu.